SCN päävalmentaja Mikael Kotkaniemi, vaiherikas, värikäs vuorokausi varmasti takana. Minkälaiset ovat tällä hetkellä henkilökohtaiset tunnelmat? No tietenkin hieman haikeet, että yksi projekti päättyy ennen aikojaan, mutta niin urheiluelämä on välillä tämmöistä ja tämä on se kääntöpuoli. Ja tietenkin itse joutuu nyt hyppäämään sitten puikkoihin muutama kuukauden ennen aikojaan ja kiirettä tietenkin pitää, että tässä koitetaan huomenna ensimmäinen peli IFK:ta vastaan ja täytyy mennä sitä kohti. Minkälaisia asioita tässä voidaan yhden päivän aikana tai puolentoista vuorokauden aikana ennen Helsingin IFK:ta vastaan pelattavaa ottelua? Mitä tässä voidaan tehdä päävalmentajan asemassa? No ei tietenkään ihan hirveän paljon, että meillä on tietty pohja olemassa, jonka kanssa meidän täytyy elää ja asiat vaatii aina harjoittelemista ja täytyy aika pitkälle keskittyä siihen henkiseen puoleen ja pelaajien itseluottamuksen nostamiseen ja sitä kautta koitetaan saada onnistumisia ja se voi olla ihan yhdenkin pelaajan yksittäinen onnistuminen, mistä joukkue saa virtaa ja sitä kautta se siirtyy myöskin koko joukkueen pelaamiseen. Vaikka muutokset ovat maltillisia ja edetään pikkuhiljaa. Minkälaisia tavoitteita tai minkälaisia asioita haluat, että lopulta pelaamisessa nimenomaan alkaa näkyä? No tietenkin kun ihminen muuttuu, niin silloin mullakin on omat mielipiteeni ja näkemykseni niin kuin siitä pelaamisesta. Ja pikkuhiljaa tavallaan mennään eteenpäin ja opiskellaan niin kuin päivä kerrallaan sitä tekemistä. Mutta liian paljon niin kuin ei voi syöttää asioita, että muuten peli sekoo aivan totaalisesti. Että meillä on semmoinen työjako kuitenkin, että Niittynen katsoo meidän oman pelin kehittymistä ja sitä kautta pyritään sitten antaa palikoita pelaajille ja saada niitä siirtymään peliin. Minkälaisia ajatuksia esimerkiksi tällaiset pelilliset yksityiskohdat, kuten erikoistilanne pelaaminen, kuinka paljon siihen voi lyhyessä ajassa vaikuttaa? No ne on tietenkin semmoisia pelipäiväkohtaisia juttuja, että tänäänkin kun tullaan vapaapäivän jälkeen, niin meidän täytyy lyödä taas koneet käyntiin ja huomenna aamulla kun valmistaudutaan ja katsotaan vähän IFK:ta, että mitä sieltä on tulossa, niin sitten me myöskin puututaan näihin erikoistilannepelaamisiin, mutta lyhyellä aikavälillä niitä ei oikein pysty harjoittelemaan, että se on enemmänkin sitten sopimista, mitä me huomenna ennen Helsingin peliä niille tehdään. Tämä ei ole henkilökohtaisella tasolla sinulle uusi tilanne 2 vuotta sitten samantyyppisessä tilanteessa. Toki nyt olet ollut joukkueen mukana koko ajan. Kuinka paljon siitä ensimmäisestä päävalmentajapestistä, joka kesti 12 ottelua tuloksena 18 pistettä, 1,5 pistettä per ottelu keskiarvo, kuinka paljon siitä kokemuksesta on nyt apua tässä kohtaa? No on se tietenkin, että tämä nyt ei ole uusi juttu se, että sä tuut jonkun tilalle. Että semmoinen semmoinen kokemus on siitä, että mitä silloin tapahtui, niin tietää vähän miten tähän niin kuin varustautua ja ne muutokset, mitä silloin tehtiin, niin osaa katsoa niin kuin niitä uudesta kulmasta. Että, kyllä enää nyt koskaan mitään ideaaleja tilanteita ole, mutta vähän osaa niin kuin paremmin valmistautua. Onko kokoonpanon puolella odotettavissa muutoksia esimerkiksi kentällisiin tai alivoimakoostumuksiin? No tietenkin kun ihminen vaihtuu, niin mielipiteet hivenen vaihtuu, että ihan marginaalisia muutoksia sinne saattaa tulla, että meillä on kyllä kaikki pelaajat, ketkä kynnelle kykenee, niin on kokoonpanossa ja katsotaan sitten vielä tämän iltapäivän ja illan aikana, että mitä sen kokoonpanon kanssa tehdään. Minkälaiseen suuntaan haluat isossa kuvassa viedä Ässien pelaamista, jos adjektiiveja mietitään? No tietenkin pelihän on muuttunut paljon jo viime kaudesta, että se on tullut paljon niin kuin aktiivisemmaksi se touhu ja meidän täytyy pystyä niin kuin vastaamaan siihen kilpailuun ja meidän täytyy itse olla aktiivisia, meidän täytyy olla laadukkaita, meidän täytyy olla pelinopeita ja meidän täytyy olla rohkeita. Muistan 2 vuotta sitten puhuit paljon myöskin ilmapiirin merkityksestä ja varmasti sama tilanne on, että pätee edelleen. Kuinka iso merkitys sillä ilmapiirillä ja sen tietyllä tapaa muutoksilla on siihen joukkueen suorituskykyyn? No se on varmaan yksi suurimpia yksittäisiä tekijöitä. Et huonossa ilmapiirissä ei tapahdu kyllä yhtään kehitystä. Et se on ihan selvä juttu. Tämä arki on hyvin raastavaa ja junnaavaa, mitä tässä niin kuin suoritetaan. Jos ei se ilmapiiri ole siellä kunnossa, jos ei siellä ole myöskin niin kuin huumoria siellä arjessa, niin kyllä haastavaa tavallaan tulee siitä kehittämisestä ja kehityksestä.
Porin Ässät nähdään eräänlaisena ponnahduslautana myös nuorille pelaajille tänne suuntaan. Omia kasvattajia takaisin kehittymään ja myöskin ulkopuolelta tulee pelaajia, jotka haluavat ottaa sen seuraavan askeleen urallaan. Ja se varmasti tulee tulevaisuudessakin olemaan Ässien tietynlainen tehtävä ja rooli. Minkälaisena näet päävalmentajan ominaisuudessa pelaajien kehittämisen ja kuinka iso vastuu päävalmentajalla on siitä yksilöiden kehittämisestä? No iso vastuu tietenkin, että päävalmentajahan organisoi kaiken tämän toiminnan, mikä on niin kuin urheilullinen toiminta, fyysinen toiminta tuolla jäällä. Että totta kai se on hänen vastuulla ja hänen täytyy miettiä niitä, että miten nuoria pelaajia viedään eteenpäin. Ja se on kyllä iso arvo niin kuin minunkin toiminnassa, että me pystytään kehittämään meidän omia nuoria pelaajia tai jos tulee muualta tänne nuoria pelaajia, niin viemään heitä niin kuin peliurallaan eteenpäin. Ja kyllä me paljon sitä mietitään ja panostetaan myöskin siihen, että saadaan kehitettyä heitä. Kiitoksia haastattelusta, Mikael Kotkaniemi. Erittäin paljon tsemppiä koko joukkueelle tärkeään tulevaan viikkoon. Kiitos paljon.